No niin, tervetuloa tänne Vuosaaren Fregatin vaaliväittelyyn. Kokoomus vastaa perussuomalaiset, osa kaksi. Ja jatkamme tästä nyt. Meillä oli pikkasen teknisiä ongelmia, meillä äänentoistoa täällä, niin siirryttiin pikkasen paremmin lähemmäs yleisöä. Ja nyt mä tässä jatkasin tästä saman tien tästä kysymyksestä. Mun oikealla puolella on Pertti Villo ja vasemmalla puolella Eija Terhien-Saarinen Vuosaaren kokoomuksesta ja Pertti on perussuomalaisista. Sanokaa sitten vielä kameralle, että on nimet ja numerot. Joo, Pertti Villo ja perussuomalaiset ja Vuosaaresta ja 707 numero. Ja Terhien? Eija Terhien-Saarinen ja Vuosaaresta ja numero 262. Joo. Täällä on äänestäjä. No niin, eli äänestäjät täällä ja äänestäjät tuolla, äänestäjät joka puolella. Tässä ääniä selkeästi ollaan hakemassa. Tota noin, nyt Pertti, mä tarttuisin tuossa äskeisessä keskustelussa kiinni tähän, mistä sä nostit esille. Eli sanotaan, että ulkomaalaisia kohdellaan Suomessa niin paremmin kuin kotimaisia vanhuksia, niin avasitko pikkasen enemmän? Joo, siis mä sanon, että älä vääristele mun sanomisia. Mähän kerroin näin, että olen käynyt vanhainkodessa ennen vaaleja ja käyn siellä vaalien jälkeenkin. Ja kun kävin 4 vuotta sitten Pohjois-Aakan palvelutalossa, kysyin vanhuksilta, mikä teitä huolestuttaa, mikä teillä on päällimmäisenä asiana. Mulle sanottiin näin, että meitä huolestuttaa se, kun emme tiedä, saammeko asua tässä ensi vuonna enää. Tänä vuonna kävin siellä. Samanlainen sinne oli varukka kokoontunut, kun niillä on säännöllisiä tapaamisia. Tänä vuonna kysyn heitä samaa, että tervehdys, taas on 4 vuotta kulunut, miten teillä menee ja mikä teitä tällä hetkellä täällä eniten puhuttaa. Niin vanhukset sanoo minulle näin, meitä huolestuttaa se, että Suomessa pidetään parempaa huolta ulkomaalaisista kuin omista vanhuksista. He sanoivat minulle, eli minä en ole tätä mieltä välttämättä. Mutta kerron vaan sen, mitä mulle sanoi. Ja jokainen saa vetää siitä oman johtopäätöksensä. Selvä, Tere. Mitäs mieltä, ootko tällaista kuullut? En ole kuullut tällaista, mutta oma mielipiteeni on, että tänne saa tulla tekemään töitä, koska työn tekemistä me tarvitaan, jotta me tulevaisuudessa pystytään maksamaan eläkkeet kaikille, jotka eläkkeelle jäävät. Siirrytäänpä tästä asiasta seuraavaan kysymykseen, eli liikenteeseen. Terhe saa aloittaa, kun Terhe kysymys. Eli kysymys kuuluu, että onko Itä-Helsingin liikenneoloissa parantamista? Miten parantaisi Itä-Helsingin liikenneoloja? No, ensinnäkin tänne tarvittaisiin poikittaisi liikennettä enemmän. Nythän on Raide 2 tänne suunnitellaan, ja se on jossain vaiheessa toteutu Raide 2. Eli se tarkoittaa sitä, että tulisi poikittain liikenne, joka kulkisi täältä Vuosaaresta tai yleensä niin idästä ja lähtisi länteen kiertäisi. Ja se tullaan toteuttamaan, mutta se on aika pitkä ennen kuin se niin kuin on toteutunut, ennen kuin se on toiminnassa, niin ennen sitä se pitäisi jotenkin hoitaa, lisätä poikittaisliikennettä. Toinen, mikä on liikenteen kannalta äärimmäisen huono, niin on Kehä Ykkösen liikenne, eli Vuosaaresta kun lähdetään Kehä Ykköstä, niin siinä on aamuisin aikamoiset ruuhkat ja todella pitkät odotusajat tai istua siinä, että pääsee Lahdentien yli. Eli Itäväylä oikeastaan siinä tukkii, niin siihen pitäisi keksiä ratkaisuja. Joo, täytyy sanoa, että minun täytyy sillä lailla peesata tässä mukana, koska olen näistä samoista asioista kuullut, mutta kyllä minun täytyy sen verran tunnustaa, että on varmaan sitten ainoa ehdokas kaikkien muiden joukosta, jolla ei ole vastausta kaikkeen. Mutta ideana on se, että se mihin mä ryhdyn, niin mä selvitän ne asiat ja sitten ryhdyn toimeen. Mutta todellisuudessa mulla ei voi olla, kun Helsingilläkin on kaupungilla tehtäviä yli 500, niin mä en voi niistä kaikista tietää, se vaan on näin. Ja tämä ei ole nyt semmoinen asia, mistä mulla ei ole yksittäin tietoa. Mä tiedän, että ja se on luonnollista, että aina voidaan ja pitää parantaa poikittaisliikennettä. On kuullut, että metrossakin on liian vähän vaunuja tiettynä aikana ja ne ei toimi. Ja poikittaisliikenne on ehdottoman tärkeää. Mut turhaan mä toistan niin kuin näitä samoja asioita. All right. Otetaan seuraava aihe, joka tässä oli. Niin nyt puhutaan Pertti sun aihealueesta, eli lähipalveluista. Sinä saat aloittaa.
Joo, lähipalvelussa mulle tulee semmoinen asia mieleen, että kun ajatellaan, mitä nyt koko ajan tapahtuu, että kun väki ikääntyy, niin lähipalvelu tuntuu menevän vaan entistä kauemmin. Ja mitä sitten se, esimerkiksi jos otetaan tämä Vuosaarikin esimerkkinä, mitä sitten tapahtuu vielä sen lisäksi? Sen lisäksi tapahtuu se, että terveyden puolella siirretään eri asioita, siirretään ja keskitetään tiettyihin paikkoihin. Ja se tietää sitä, että jos apua tarvitsee, niin joutuu sitten jonottamaan ja taas jonottamaan eri paikkoihin. Jos otetaan vaikka esimerkkinä vaikka jalkojen hoitaja, mitä oli aikoinaan täällä, niin sitä täällä ei enää saa. Ja sitten on näitä erikoissairaanhoitajia. Sitten olen vielä törmännyt, kun käytän itsekin lähipalvelua, niin olen törmännyt siihen, että välillä pelottaa, kun tuntuu, että se lääkärikään ei oikeasti ymmärrä, mitä mä puhun. Että mikä se diagnoosikin on. Niin nämä kyllä vähän pelottaa. Ja kun väki ikääntyy ja palvelut menee entistä kauemmas, jos katsotaan kunnan puolella, niin katsotaan vaikka näitä kunnan palvelutaloja. Kun ikäihmisten määrä räjähdysmäisesti nousee, niin mitä tapahtuu kunnassa? Kunta ajaa omia palvelutaloja alas. Ja sehän tarkoittaa sitä, että yksityiselle puolelle tehdään tilaa ja silloin nämä hinnat nousee ja niillä, joilla riittää eurot, ei niillä ole mitään hätää. Mutta niillä, joilla ei riitä, niin niillä on hätä. No niin, otetaan vähän tiiviimpää vastauksia, saadaan aiheita käsiteltyä, mutta Terhen, ole hyvä. Joo, eli lähipalvelut, mä oon samaa mieltä, että Helsinkiin ja Vuosaareen tarvitaan lähipalveluita. Ja itse olen sitä mieltä, että sillä ei ole merkitystä, kuka ne palvelut tuottaa, vaan sillä, että ne palvelut on ja pysyy laadukkaina ja niitä on. Koska tällä hetkellä julkinen sektori ei pysty kaikkia palveluita hoitamaan, niin järkevää on ulkoistaa niitä ja antaa niitä yrityksille. Mutta siinä täytyy se, ettei pelkästään hinnalla kilpailla, vaan siinä täytyy asettaa laatukriteerit, että valvotaan, että ne laadut, sen palvelun tuottaminen pysyy laadukkaana. Mitäs Pertti, kelpaa perussuomalaisille se, että palveluita ostetaan yksityisiltä palveluntuottajilta? No mä sanon, että siinä pitäisi panna kyllä jäitä hattua, että kunnalla on ne tietyt peruspalvelut ja niissä pitäisi pysyä, mutta on tietysti selvää, että niin kuin tässä ei ole kellekään mitään ihmeellistä, että esimerkiksi lääkäreitä ei saada siinä määrin kuin on tarvetta ja näin, niin niissä tulisi niin kuin erittäin harkitusti, mutta yksi asia kanssa, minkä mä haluaisin ja toivoisin, niin mihin pitäisi sitten kanssa panostaa, on se, että jos näitä palveluja sitten joudutaankin ulkoistamaan, niin katsotaan, ettei myös tätä verotulojakin ulkoisteta, kun kaikki tietää, että on tämä harmaa talous tässä kuviossa. Ei näitä tuloja kyllä sitten parane ulkoistaa. Ne me tarvitaan kyllä itse. Mites Terhen? Saadaanko Vuosaaren lääkäreitä vai? No siihen tarvitaan, koska nythän se näyttää, että tänne ei saada. Niin sen takia se, että se olisi yksityisellä sektorilla ja sitä kautta saataisiin tänne lääkäreitä, niin se auttaisi asiaa. No niin, tuosta oli vähän vastakkainasettelu. Mä sellainen kysymys esittäisin teille kummallekin, että miten suhtaudutte näihin, näihin veroparatiiseihin? Pertti? No juuri sanoin sitä, että miten se nyt ilmaisisi, että miten tässä kukin suhtautuu, että rahat menee muualle kuin pois suomalaisten käytöstä. Ja tässähän on ilmaisen muutenkin koko ajan vaarana, että sosiaaliturvaa joudutaan heikentämään, kun yhä enemmän on ihmisiä, jotka tarvii apua, ja yhä enemmän, niin kuin, yhä pienemmän alkaa olla verotulot, kun kaikki tietää sen, että nyt kun on tavaroita ja kaikkien vapaa liikkuvuus, se näkyy nyt siinäkin, että meitä menee isommat yritykset ja kaikki sen mukana niin muualle. Ja se näkyy tällöin. Terhe! No anteeksi, mikä se kysymys olikaan? Veroparatiista. Kannatko veroparatiiseja? No en usko, että kukaan suomalainen kannattaa veroparatiiseja. En kannata, että se on aika vaikea kysymys. Itse olen ollut töissä ja yrityksessä, jossa omistaja joskus aikoinaan, jossa pitkälle kun mentiin, niin viimeisenä omistajaketjussa, niin siellä oli yhtiö, joka toimi New Jersey Islandilla, mutta siltikin niitä veroja maksettiin aika, tai todella paljon menee Suomeen ja Helsinkiin. Että se on vähän semmoinen aika hankala kysymys. Se pitää aina sit miettiä tapauskohtaisesti. No pikkasen, jos vedän yhteen, niin onko se niin, että Terhen on pikkasen suostuvaisempi yksityisen sektorin palveluntuotannon ostoon kuin Pertti? Onko se näin?
varmaan aito oikea tulkinta, joo. Kyllä, kyllä. Ehdokkaat nyökyttelevät. Selvä. Sitten mennään kysymyksiin. Saanko vielä sen verran sanoa tuosta harmaasta taloudesta, että se on helppoa olla niinku samaa mieltä, koska harva sitä sanoo ääneen, vaikka uskottaisiin ajatellakin jotain positiivista harmaasta taloudesta, mutta ihan samanlailla pitäisi uskaltaa sanoa, että siihen pitää satsata, että valvontaa löytyy rahaa, että näin ei tapahdu, järjestelmää pitää kehittää siihen suuntaan, että tämmöisestä päästään ilman. Ei pelkästään se, että me sanotaan, että me ei sitä hyväksytä, mutta ettei kukaan uskalla sanoa, mitä pitäisi tehdä, niin se on kanssa yksi asia. Terhen, miten hyväksyy koko mun harmaa taloutta? No ei hyväksy harmaata taloutta, se on niinku taas eri asia, että nämä asiat. Että harmaa talous on ehdottomasti sellainen, koska jokaisen pitää maksaa verot Suomeen ja Helsinkiin, jos asuu töissä Helsingissä. Otetaan sitten saman tien sellainen kysymys noista lähikirjastoista. Tässä oli semmoinen tapaus, että Helsingin Uutisissa oli musta itsestäni juttu, josta sitten demarit vetäisivät tulkinnan, että Mäntylahti haluaa sulkea Puolsaaren lähikirjasta. Sehän tietenkin täyttä kukkua, en halua sulkea. Mä toin esille sen, että me tarvitaan niitä suurempia kirjastoja Helsinkiin. 40 000 asukkaan väestöpohja, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on ihan yksi keskuskirjasto järkevää olla, ja Vuosaareen en kannata sitä, että itse että rakennetaan Merirastilaan tai Pohjois-Vuosaareen niin kuin uusia kirjastoja vielä lisää. Mä kehittäisin itse Vuosaaren keskuskirjastoa ja sitten Itäkeskuksen kirjastoa. Mutta nyt kysytään teiltä ehdokkaita, niin jos Terhen saa aloittaa, mitäs kirjastopalvelut? Mitäs kehittäisit kirjastopalveluita ja miten te kommentoit tätä mun keissiä? No, mun mielestä aika pitkälti se, että kirjastopalvelut on tärkeitä, mutta jos ne saa täältä Vuosaaresta yhdestä paikkaa, niin se riittää. Ja tietenkin se, että tämä nykyinen kirjastossa, niin se voisi, tai se on aika suppea, että sinne voisi saada enemmän ja laajempaa palvelua. Mitäs ja tilaa lisää. No niin, mitäs Pertti? Tässä on helppo olla samaa mieltä, koska kyllä kirjasto, niin kuin kaikki muutkin palvelut, pitäisi olla Vuosaaressa. Ja todetaan vielä, että Vuosaaressa tällä hetkellä väkiluku on suunnilleen 36 100. Jos 50 heittää, niin se on hyvä. Ja meillä on vähän päälle 80 eri kulttuuria. Mun mielestä palveluissa pitäisi myöskin sitä huomioida, minkälainen väestörakenne meillä on. Eli tulisiko sun mielestä Vuosaaren kirjaston keskittyä vaikka monikulttuuriseen kirjallisuuteen? En sano suoraan näin, vaan sanon se, että kun kirjasto on alueella, niin kyllä kirjaston pitää niin kuin katsoa, minkälainen se väestörakenne on, minkälaiset tarpeet on. Ihan sama kuin että siellä on jokaiselle jotain. Otetaan sellainen käsiäänestys. Kuka teistä kannattaa Vuosaaren 3 kirjastoa? Ei näy käsi. Okei. Mites keskustakirjasto? Siitähän on ollut puhetta nyt. Siinä oli semmoinen juttu, että kulttuuriministeri Paavo Arhinmäki ei suostunut antamaan siihen valtion rahaa, että mitä tehdä? Terhe, mitä kommentoit keskustakirjasto? Kyllä se niin kuin Helsingin keskustakirjasto. Joo. Kyllä se itse asiassa mun täytyy nyt myötä tässä, että mulla ei ole tähän vankkaa mielipidettä, kun minä mietin näitä Vuosaaren asioita tällä hetkellä. Selvä. Pertti, keskustakirjasto, kyllä vai ei? Pitäisi selvittää, se on vaikea sanoa yhtäkkiä. Että kun nyt on hirveästi muotoja, nyt vaan keskitetään ja tehdään yhä isompia ja laajempia yhteisöjä, mitä on entistä vaikeampi hallita. Mutta mä oon vaan sanonut, että me mennään kehityksestä juuri päinvastoin. Isotkin yritykset, jos ne haluaa oikeasti tuottaa tulosta, niin silloin pitäisi pilkkoa näitä pienempiin osiin, jotta nähdään oikeasti, mikä se tarve on ja näin. Ja nyt tehdään, että on tämmöinen suuruuden hulluus, että luullaan, että pelkästään kun kaikki on suurta, niin se on parasta ja halvinta. Mutta minä väitän, että kaikissa asioissa tämä ei toimi, tämä suuruuden ekonomia. Kerropas, minkä yrityksen sä pilkkosit? Minkä vaikka niin kuin, tai Helsingin liikelaitos, olisiko tämä haluatko sä, että mä kerron, minkä mä pilkkoisin? No kerro. Esimerkiksi Helsingin kaupungissa on olemassa semmoinen kuin Helsingin vuokratalot Oy. Siellä on 42 000 asuntoa ja semmoinen 85 000 asukasta.
Ja aikaisemmin oli 21 eri yhtiöä ja nyt on vain yksi. Ne on sulautettu kaikki. Väitän, kun olen ollut itsekin siellä hallituksessa, väitän, että sillä hallituksella ei voi olla nippelitietoa, mitä täällä Vuosaaressa tapahtuu. Tämä on vain yksi esimerkki. No Terhe, se oli kyllä hyvä ja konkreettinen ehdotus. Mitäs Terhe, pitääkö jotain kaupungin liikelaitoksia pilkkoa? Tämä on yksi semmoinen asia varmaan, mikä on hyvä pilkkoa, mutta en lähde tässä vaiheessa sanomaan, että pitäisikö muuta pilkkoa, koska en ole tutustunut. Mutta tämä on nyt, mä oon kuullut itsekin tuosta kommenttia, että ei pysty hoitamaan asioita tyyppisellään. Yes. Selvä. Sitten pistetään kameramiehelle startti ja stoppi ja jatketaan osalla 3. Eli me aina...